Sisä-Suomen harvalukuistuvat mustakurkkuuikut asustelevat nykyisin pienissä kalattomissa lammissa. Aiemmin niitä tavattiin reheviltä lintujärviltä. Sittemmin ovat kannat romahtaneet noilla alueilla, niin kuin kokonaisuutenakin. Monenlaisia syitä siihen on esitetty. On epäilty mustakurkkuuikun ravinto-olosuhteiden heikentymistä, mikä on arveltu johtuvan vääränlaisten kalakantojen syntymisestä lintujärville. Epäilty on myös pienpetojen määrän lisääntymistä samanaikaisesti, kun lintujärvet ovat umpeen kasvaneet. Naurulokkiyhdyskuntien väheneminen romahdusmaisesti on varmasti ollut yksi rikka rokassa mustakurkkuuikkujen vähenemisessä. Ovathan naurulokkiyhdyskunnat monen harvinaisemman linnun suojapaikkoja pesinnän aikana. Myös ympäristömyrkkyjä on epäilty. Omat mustakurkkuuikkuhavaintoni viime vuosilta ovat olleet pienistä lammista ja aina tiiviissä lähikontaktissa telkkäpoikueisiin. Tässäkin näyttäisi aivan siltä, kun mustakurkkuuikku olisi ottanut tehtäväkseen paimentaa telkkäpoikuetta. Mustakurkkuuikku on melko helposti tunnistettavissa kesäpuvussaan. Kesäaikaan lähes kaikissa valaistusoloissa tuo pään yläosa näyttää vaalealta ja kontrasti mustaan kurkkuun ja pään alaosaan on selvä. Talvipuvut ovat sitten asia erikseen. Suomessa tavatuista uikuista mustakaulauikulla on koko musta kaula ja pikkuuikku on sen verran pienempi, että sekoittumisen vaaraa mustakurkkuuikkuun ei kesällä juuri ole. Tavallisimmat uikkumme, härkälintu ja silkkiuikku, ovat erotettavissa mustakurkkuuikusta päänsä värien avulla, kuten pikkukuvista voi vertaillen havaita. Vaikka mustakurkkuuikun pää vaikuttaa yläosaltaan kokonaan vaalealta pöröllään olevien vaaleiden päähöyhenten vuoksi, niin takaa ja edestä katsoen voi havaita, että päälaki on kokonaisuudessaan tumma. Valtaosa mustakurkkuuikuista viipyy meillä vain runsaan 3 kuukautta, eikä viipyilijöitä sisämaassa havaita kovinkaan usein. Talvensa mustakurkkuuikut viettävät läntisessä Euroopassa.